Jokainen päivä on täynnä uusia alkuja. Alkuja, joissa asioita aletaan tehdä uudella tavalla. Ja joissa istutetaan siemen parempaan huomiseen. Kuluttajat ympäri maailmaa voivat tehdä valintoja ja vaikuttaa positiivisesti perheisiin, yhteisöihin ja ympäristöön. Meidän valintamme tekevät uudet, paremmat alut mahdollisiksi. Kun toimimme yhdessä, luomme maailmanlaajuisen liikkeen, jossa kuluttajat vaikuttavat valinnoillaan positiivisesti kehitysmaiden ihmisten elämään. Meidän valintamme voivat kehittää yhteisöjä, luoda turvaa tai tarjota parempaa koulutusta. Valinnoillamme on vaikutus, joka kasvaa sitä suuremmaksi, mitä enemmän meitä on. Reilun kaupan valitseminen on sinulle pieni teko, mutta sillä voi olla suuri vaikutus toiseen ihmiseen, toisella puolella maailmaa. Tule mukaan.